No kyllä varmaan lähtökohta on se, että uusien innovaatioiden käyttöönotolla, että niitä syntyy ja niitä otetaan käyttöön. Oli sitten kysymys älykkäästä liikenteestä, asumisesta, energiatuotannosta, jätteiden käsittelystä. Eli innovaatiot on ehdottomasti se driveri. No varmasti niin, että sinne kaavoitetaan asuntoja, sinne syntyy palveluja, huolehditaan julkisista palveluista, kouluista, päiväkodeista ja ylipäätänsä, että kaupungit ovat hyviä elinympäristöjä. Julkinen liikenne on myös keskeistä ja siitä syntyy hyvä kaupunki.